Miksi te olette hattupäässä täällä studiossa sisätiloissa? Koska silloin kun Etelä-Pohjanmaalla tämmöisen herättäjähengen kehitin itselleni, niin tunsin, että se on hyvä keino. Mutta ihan Anna-Kaisan äidin takia ja muiden takia, niin nyt näette kuinka kaunis se on. Milloin muulla on ollut tilun hattua kuin tässä ihan? Vanha sanonta oli, että korkeintaan Jumala ja Mannerheimin edessä otetaan lakki pois Pohjanmaan lakeuksilla ja toiseen ei oikein uskota. No niin, mennäänpä asiaan. Presidentin päätehtävä on ulkopolitiikan johtaminen. Mitkä ovat teidän ulkopoliittiset ansiot? No mä oon lukenut koko ikäni Dostojevskia ja Tolstoita ja Tsehovia erittäin hyvin, koska meidän nykyinen kuulema ulkopoliittisesti paras tyyppi on lukenut 3 päivässä Dostojevskin tuotannon. Että mä luulen, että tämmöinen karnivalismi, mitä Tsirinouskikin edustaa, niin vaatii just mun kaltaisen terapiakoulutuksen. Mutta Pertti Virtanen, te yritätte vitsillä laistaa tämän kysymyksen. Huumori. Mä oon sanonut tosissani, mutta huumorilla. Ansionne. Onko teillä yhteyksiä länsimaiseen kirjallisuuteen? On esimerkiksi Lennart Meren kanssa silloin, kun meillä oli kulttuurivahetus, eli kulttuurinvaihto Tallinnan kanssa 4-5 vuotta sitten, niin mä Lennart Meren kanssa istuin aika paljonkin ja meillä on erittäin hyvät suomalaisukrilaiset välit. Ja Lennart Meri tuntee hyvin Neuvostoliittokäytännön ja sitä paitsi Melankonkin tunnen aika mukaan. Mutta tämä on ilmeisesti ongelma teille tämä kansainvälisten yhteyksien puute. Mä oon kokenut tämän niin, että koko ongelma on siinä, että jokaisen teidän pitäisi tajuta se, että minä en ole mikään poliitikko. Mulla on kansainvälisiä yhteyksiä ihmistasolla paljon enemmän kuin monella teille, jotka virallisesti olette joutuneet niin kuin hoitaa näitä asioita. Eli mulle se ei ole mikään ongelma, älkääkä tekää sitä tehkö itselleen. No lyhyesti, mikä on teidän ulkopoliittisen linjanne ydin? Tämmöinen intiimi diplomatia. Eli siis, koska mä oon terapeutti, samalla lailla mä kohtaan joka ihmisen. Mikä on sen sisältö? Riippuu ihmisestä. Mä ensin teen anamneesin, tutustun siihen, minkälainen ihminen nyt on. Lähden Suomi-neito kokonaisuutena. Yrjö Kallinen, joka on mun lempiajattelija, niin sanoi, että sisäpolitiikka ja ulkopolitiikka yhtyvät silloin, kun ollaan todella pitkällä. Mä tunnen sen hengen. Tämän maan henki, joka nyt on nostanut mukin tähän kohtalokymppinä, tietää jotenkin sen, että mä olen pätevä tämmöisenä tietäjähahmona hallitsemaan myös varmasti ulkopolitiikkaa. No hyvä, haluatteko Suomea Euroopan yhteisön, Euroopan liiton jäseneksi? Se mitä nyt on tapahtunut salassa kähmimällä, eli ETA on nyt olemassa, se on ihan okei, mutta näillä edellytyksillä en. Vaan mieluummin ETAn kautta. Siinä on niin monta avointa asemaa. Sitä paitsi minä en tiedä asiasta tarpeeksi, joten jätetään tämä keskustelu. Onko siitä teillä jotain henkilökohtaista haittaa sitten tästä mahdollisesta jäsenyydestä? No mulle henkilökohtaisesti mä koen, että ETA on jo tällä hetkellä semmoinen, että nuoret ihmiset ja työttömät voi lähteä matkustelemaan hakemaan työtä ulkomaille. Sehän on hieno asia. Mä itsekin voin tehdä ehkä niin, jos musta ei tule presidenttiä. Minne päin menette? Luultavasti Ranskaan chanson laulajaksi. Tai terapiaa. Hyvä.